Moi moi. Taas ollaan tallilla. Tällä kertaa olisi tallin siivousta luvassa. Rupee olemaan pöydät niin täynnä tavaraa ja joka paikka vähän sotkussa, niin järjestellään vähän työkaluja uudelleen ja siivotaan muutenkin. Niin mä laitan rockin tosta soimaan, partiboksi huutamaan ja vähän janojuomaakin sen enempää mainitsematta. Niin kamera tonne yläritsalle kuvaamaan, niin pistetään timelapsinä video pyörimään teille vähän ajanvietettä, niin katsotaanhan minkä näköinen tulee. No niin, se oli semmonen oluen mittainen siivousrupeama teille. Mulla se kesti vähän kauemmin. Nyt tuli vähän puhtaampaa. Työpöydät on vähän puhtaammassa kunnossa. Voi ottaa uutta projektia. Tääkin oli näin iso pöytä, mä muistanutkaan. Tossa tuo pöytä ja vähän tavaroita paikalle. Tuo olisi sitten seuraavaksi tuo romuhylly tuolta, että perata vähän itekin, että mitä kaikkea siellä on. Tämä olisi nyt tällä erää taas tässä. Ei mitään, hei, palataan uuden videon merkeissä. Moi!